No niin, ollaan taas Rosewoodin klooneessa. Ja kyllä tämä ei ole sama hahmo, minkä te näitte silloin. Koska... Okei. Okay. Koska toi... mä palasin takaisin Rosewoodiin. Ja tuo... Palasin Rosewoodiin takaisin. Koska me nyt seikkailtiin kaikki... Tää peli pitää musta nyt oikein hyvää huolta tänään. Syödään nyt heti. Mieluummin täys maha saatika tyhjä maha sama se. Niin toi. We has a fork. Ja tuo. Tää peli teki sen taas. Okei. Okay. Eli siis mä pystyn avaamaan esimerkiksi forkilla näitä. Okei, no tää muuttaa pelitilaa. Kuka ei taaskaan mulla kertonut. Anyway. Niin tuo. Me vähän seikkailtiin jossa... itseasiassa muuten toi on just hyvä. Vasta mä pystyn dual-bildaamaan kahta paistinpannua, koska se oli aika raju. Niin tuo. Mistä itseasiassa me pärjätään täällä hetken aikaa, niin että löydäis verhot saatana kiinni. Tää on just hyvä paikka. Niin tuo. Mä unohdin mitä mun piti sanoa. Keskittymishäiriö. Päivää. Niin. Tosiaan me seikkailtiin näiden kloonien kanssa ihan väärässä paikassa. Ja mä tulin sen tulokseen, että me voidaan tehdä kyllä ihan niin, että me... Koska mä aloitin uuden hahmon, niin voiko mä pistää nää? Voin, hyvä. Nyt meillä ainakin on lämmin. Niin toi... Mä ajattelin, että ei tee yhtään pahaa, jos mä tuhoan sen hahmon, koska mä en ole jatkanut, mä en pelannut sille vielä sellaisella metriäkään. Niin mä ajattelin ihan kivasti sellaiset, että mä deletoitte se ja tee uuden hahmo tänne. Täällä on tosiaan random statsit taas. En mä edes katson, mitä mulla on. Ilmeisesti mä olen security card, night owl, graceful. Former squad, out of shape, feeble ja underweight. No niin, sehän on oikein hienoa hommaa taas. Ja tosiaan, jos te olette uusia kavereita seuraamassa, niin tosiaan Rosewoodin kloonit ovat, siis missä vaikutusaste on kovalla, normaalilla. Ja jos te haluatte nähdä jotain helppoa, vähän semmoista niin kuin hauskaa, Let's Playtä, niin sitten te menette katsomaan tuota Kingsmouthin selviytyä. Siellä mä pelaan 4 eri hahmolla samaan aikaan, ja kun ne 4 hahmoa on kuollut, niin se sarja päättyy siihen. Se on vähän helpompi, se on enemmän semmoinen hauskan pito Let's Play. Tää on vähän semmoinen, yritetään ottaa vakavasti, niin kuin mä sitten pelaisin mitään vakavasti. Oikeesti mun satana keskittymishäiriöinen OCD, niin mä en pysty. Okei, mä voin ruveta keskittymään tähän, mutta ongelma on se, että kun mä rupean keskittymään, jos mä rupean keskittymään oikein paljon, niin sitten käy niin, että toi mä en pysty enää niin tuo drinki. Niin, mä en pysty tekemään kommentaatioa enää. Sitten mä pelaan hyvin, mutta mä en pysty kommunikoimaan samaan aikaan. Siitä ei tule yhtään mitään. Ja mä oon yrittänyt. Mä oon yrittänyt pelata niin kuin normaalit ihmiset, tehdä let's playtä niin kuin normaalit ihmiset. Mä tulin sen tulokseen, että vitut. Ei kannata. Ei mun kannata. Ei yhtään. Jos mä meinaan pelata, niin mä pelaan sitä niin kuin minä. Eli pitkin vittua. Ja ihan just semmoisena ihmisenä kuin minä olen. Eli siis kaikkien keskittymishäiriöiden
häiriöineen päivineen. Se on se mun tyylinen. Se tuotti mun niin kauheat vaikeuksia, kun mä oikeesti yritin pelata pelejä englanniksi ja sit mä yritin vähän piilottaa sitä mun tätä mun häiriötäni ja kaikkea muut, niin se on ollut. Ei mulla, ei, siis mä en tykännyt yhtä. Voimme pelata englanniksi, mutta sit taas se on vähän semmoista. No en mä tiedä. Jaha, nälkä iski. Tsuppidupidupaa, oistereita. Miksi mä, en mä tiedä. Nää on kumminkin jotain dangerously overcooked tai jotain muuta vastaa. Jaa, mä voin syödä niitä näinkin. No, hitto. Mä oon tommos pistänyt oveniin, mut ei mun kannata. Sinne kato, saatana. Okei, jos mä otan ton nyt mun primeriini, niin pystyykö mä nyt avaamaan näitä? Pystyn. Okei, nyt mä tiedän. Mulla on ollut vähän menneisyydessä vähän ongelmia näiden mun sapuskoitteni kanssa. Mä taidan odottaa nyt. Mä meinaan tunkea nyt tätä. Jaa, no käydään nyt juomassa nyt tämä kerta. Itse asiassa mut ei mun kannat vie. Mä tiedän, mä olen tylsistynyt. Mä olen neljän seinän sisällä. Ja jos mä kattoisin telakkari, olisiko se niinku semmonen haarukkani kanssa. Device options. Voinko mä pistää päälle? Voin. Ja ihan vitun pienellessä. Okei, let's checkataan nyt sit vähän töllöä sit. Tiditti. Sieltä ei tule enää mitään. Mä katson lumisarjat, koska se on niin kiva. Kuinka pitkä mä oon käynyt? Mä yritän nyt tässä semmoista Long Dark lähestymistapaa. Tiditin. Jee. Mä sain. Okei, nyt on se aika, kun toi me ruvetaan syömään purkkipiinsejä. Okei, mä pystyn avaamaan tämän. Selvä. Syössä kaikki. Teinkö mä nyt mahdollisesti pienenlaisen virheen tässä minun tiedossani? Tein. Voi pojat. Eli mä tuun tappamaan itseni nälkään ihan turhaan. No, paste ihmisiä voi syödä tässä pelissä. Koska mä pistäisin zombia grilliin aika mahtavasti. Okei, eli siis meillä on nälkä. Meillä ei jäänyt varmaan pakkaseekaan mitään. Ei jäänyt, no helvetti. Saakeli. Sammutetaan tölsyjä. Onkohan tässä jotain naapuritaloa? Niin kuin mulla ei ole karttakaa käytössä, eikä mitä on tuolla kuin naapuritalo. Okei. Hiljaa hiivitään näin jossain kaaden mun. Hei, onko tuo roskiksessa mitään? Koska roskis on myöskin lähdesapuskalla. On se rotta. Vittu, syödään rotta. Nää ääniefektit. Nälkä meni. Mä sen niin tarkkaan. Kysy rotta menee, jos toinenkin. Meillä ei nyt saatana ajatella tämmösiä asioita. Okei, no sit mun forkiste on siis mitään hyötyä. No taas toi paistinpannu takaisin. Voi hitto, mä en huomannut katsoa, jos siellä oli semmonen lihakirves, koska se on meinaa vähän saatana kova ase. Tuolla ei yhtäkkiä näkynyt ainakaan ketään. Tää on saatana maailman paskin paikka tietenkin. For sale, okei.
voi nyt vittu. Opna das window. Yes. Climb through das window. Hyvä. Close das window. Hyvä. No niin. Sitten. 400 zombi. Ei. Tää on näitä paikkoja, missä ei ole muuta kuin kynä. Mä en tee kynällä mitään, koska mulla on minkäännäköisiä toi karttavermeitä, vai onko mulla? Mä en ole edes varma. On. Okei, mitä se näyttää meillä? Okei. Mun sattuu vähän perse. Ei hätää. Se on mun perseeni. Ai saatana. Okei. Me ollaan ilmeisesti oltu täällä, ja sit mulla kävi pieni... Okei. Selvä. No, ei se mitään. Kumminkin käynyt pieni accidentti tämän hahmon luonnin kanssa. Tosi yhdessä vaiheessa. Ilmeisesti se ei ole käynyt. Okei, hyvä. Mulla ei ole kynää. Miksi mulla on kynää? Eikö mä ottanut mistään kynää? Nyt mulla on kynä. Onks tää mitään? Eipä tietenkään täällä ole mitään. No. Täällä on mitään mun roskalaatikko. Siellä käy varmaan rotta aina. Ei ollu. Voi kiva. Vittu, mä menen kotiin, saatana nukkumaan sit. Hetkinen, oliko täällä... tyhjä huone. No sepä kiva. Liipustetaan kotiin nukkumaan. Täällä tuski on mitään. No kiitos. Täällä tuski on mitään. Mun on pakko ottaa tää pois, koska mä en näe yhtään mitään. Tuskin tekään näette yhtään mitään siellä ruudun toisella puolella. Käydään sinne nukkumassa, kun ei tässä mitään muutakaan ole semmoista. Mä tiedän, nälkä painaa, mutta ei ole mitään, mitä pistää paistinpannulle. Saatana. Mä väliin vihaan zomboit tämä asiasuhteen. Sitä, että... Mut sit taas... No tää on se selviytymisaspekti tässä pelissä. Jossain tuolla metsän siimeksessä on nyt porukkaa enemmän kuin... Okei, me lähdetään vittuun täältä. Me lähdetään vittuun täältä. Jäädään tähän, että zombit voi syödä meidät. Merkataan nyt edes jotain. Lähdetään ylöspäin. Tralalalala. Tuollakin oli joku onnellinen tuolla. Tuolla on vielä enemmän onnellisuutta. All the happiness. No laske, tuolla ainakin kaksi kaveria tuolla. 4. Mä laskelmoitin, että mikä on se suurin riski mennä tonne syödyksi vai tonne pihalle syödyksi. Minun nopea arviointini on, että tämä on turvallisin. Tein virhearvion, joka tuntuu jatkuvan nyt ihan... Eikä semmoista olekaan, kun katkaistaan saatana line of sight. Vittu, fuck you. Tulas tänne nyt, saatana. Okei. Okay.
Huh. Voi vittu. Oikeesti. Te kuulitte sieltä saakka. Ai. Pissapäät. Aha, nyt on aika juosta. Ei voi mitään. Heippa vaan teillekin. Oikeesti? No joo. Okei, minkäs aluspaidan mä nyt revin, että mä saan toi... Kiva juttu. Kaverilla on kyllä niin, niin saatana... Paras hajuaisti, kun vaan olla ja voi. Täällä on varmaan 5 miljoonaa ihmistä. Ahaa. Voi hitto. Syöksytäs mettää vaan ihan raakasti. Jos metsä on halu... Tätä mä oon tarvinnut keskittymisellä. Nyt te huomasitte sen, mitä mä tuossa äsken tää puhuin. Just tää, kun mä keskityn oikein kunnolla, niin siinä käy sitten näin, että mä en puhu mitään. Ja se käy kauhean hyvää. Alright. Mulla on taas tää tuttu tunnelma tässä nyt sitten. Voi jumalauta! Saatanan epäkuolleen perkele. Eikö mulla taas muuta niin vituttaisi? Muuta kuin se, että ihan sama kuin mimmosta... No niin, hyvä. Siellä on lisää. Ihan sama, millaista vauhtia mä menen, ihan sama, mitä mä teen, niin ne aina löytää mun jostain saatana mettäravosta tai jostain muusta. Siis kun ne kuulee mun, vaikka mä makaisin paikallaan, ne kuulee mut. Okei. Okay. Mä yritän katsoa, jos mä löytäisin jotain etäisesti ruuaksi kelpaava. Jee, me löydettiin tikkuja. I have found absolutely nothing. Ha. Yeah. Mitä? Yeah. Mä löysin 3 tikkua. No pidetään tikkuja nyt mukana.
Sehän me ollaan tällä niinku by the way. Oh, joo, kyllä me joskus löydetään jotain. Jes, me löydettiin sieniä. Ei mitään väliä, syödään sieniä vaan. Tää ehkä on maailman parhain idea, mutta miehen täytyy syödä. Tää ei pääty kauhean hyvin ihan. Mä taisin just tappaa meidän. Mä oon puhuttu palleihin. No melkein, nyt ihan melkein. Jaha. Kiitos Erkki, kun pelästytitte minut. Tää itse asiassa kiva tää uusi systeemi. Mitä tästä opimme? Ei syödä mitään ihme sieniä. Mä hei, yksi päivä, 21 tunti. Ja jees. Voi voi. Nyt. Rosewoodi uudelleen. Ja klooninumero... Klooninumero... Toi... 3. Muistaakseni. Klooni. Ja... 3. Ja kyllä mä huomasin sen Death Traitin. Joka on ehkä maailman vittumaisin tämä. Sanoa, että minä en välitä, koska... tosi hieno. Meillä on ainakin babuja. Saat heti syömistä, jes. Okei. Toi... Ton mä otan, koska se mä voi pystyä avaamaan paljon käsi. Ton mä otan, koska se mä pystyy avaamaan paljon käsi.
Joo. Täällä ei ollut mitään, eipä kai koskaan. Täällä mitä voi käyttää aseen. Hei. Luulisi, kun sä aloitat tämmöisestä, että sulla olisi niinku ollut, hei, pystyks mä toi ihan vaan koskaan sake of typeryys. En pystynyt pistää päähän, eli mä olisin ihan halunnut. Okei. Vel, vel, vel. Täälläpähän ei ollut sitten mitään. Kyllä, make-up. Älkää edes kysykö minkä takia. Okei, me ollaan tämmöisessä paikassa. Onks näillä uunisers mitään rottaa tai jotain muuta? Hyvää syömistä. Ei. No voihan mulkku. Mä muistan, mä olen joskus jossain Let's Playssä mä olen käynyt tässä kyseisessä talossa. Ja se ei päättynyt kauhean. Päättynyt kauhean hyvin se mun visiittini. Ja tuo. No, kai mä tää sit taas vietän hetken aikaa. Ja sit me lähdetään, kun meitä rupeaa taas kun nälkä painamaan, niin lähdetään pois täältä. Ei. Tästä me lähdetään nyt heti pois, mutta olet matusvarat out Rosewoodin kloonit ja klooni numero 3 on meneillään. Ei mitään, ne tulee nähdään tulevissa videoissa, se on moro.